Jatketaan makutestejä ja meillä on vielä näksejä testaatukkaan, niin otetaan tästä heti ensimmäisenä testiin tämmönen 10 patin pussi, eli tähän nyt ei maksanut mitään. No tässä 30 rommaa, joo. Eli tämmösiä Green Pea Snack, Snack Jackilta. Eli tommosia, Green Pea Snack. Tää on ilmeisesti jotenkin herneistä tehty. Tai en oo koskaan maistanut, en tiedä nää tulisia. Ilmeisesti ei oo tulisia. Non-fried. Ei oo paistettu. Okei, katsotaan. Poksahtaa tietenkin lopussa. Ei oo monta. Lähinnä jonkunlaista tulisuutta on, mutta mitähän tuo on? Ei tässä ole englannin sanaa. Tää oli tosiaan 10 patia. Ei ehkä nyt ihan suosikki, mutta ei mikään inhokkikaa. Annetaan nyt, mitä tälle voisi antaa pisteitä. Joku siellä potkii kyllä suussa. Jotakin tulisuutta siinä on. Tai se jotain chiliä. Joo, en osaa sanoa. Annetaan 3 pistettä tätä. En ehkä ostais uudestaan. Ei niin hyviä ole kummin. Näillä on semmonen toinenkin, semmonen viheriä. Voidaan sitäkin testata. Se on ihan kokonaan viheriä. Silti hyvä käsi koko ajan käy tuolla bossin. No. 3 pistettä. Semmonen makutesti. Ei muuta kuin nähdään uudella video. Se on moro.